Ei, ei vittu! Eikö mä mukaan saanut sitä jalkaa kunnolla? Voi, satutitko sä jalkaa? En satuttanut, vaan siis se ei mennyt kunnolla vaan vittu. Sä oot valuu jotain. Se on bensaa. Se oli bensaa vaan. Okei. Tosta otti. Voi helvetti. Ei se nyt voi Se on olla. pieni. Onneksi sai kerkeä silleen, että se ryjähtänyt kokonaan. Niin. Onneksi mä olin tossa vielä vittu. Kato. Toi. Ei, toi. Ei nää ois ollut semmoset niinku pahimmat. Joo. Vittu, ei mennyt kunnolla jalka päällä, kato. Se jäi niinku... Niin se valahti tänne eteenpäin. Niin. Se meni niinku tohon Niin, noin. niin sit se päästi. Onneksi oli voimamiehiä. Kyllä. Nyt toi asiakas meni meidän edelle, kun tästä täytyy tällä. Hei, tää oli muuten, mä äsken, se oli mennyt näin. Joo. Jollei ois sanonut näitä, niin olisi varmaan tullut pakosti. Ei se... ota... Niin ei se, toi taisi olla ollut, että... Mä oon nyt jo saatana tietenkin monta viikkoa jo ollut tilaamassa, kato. Mä oon kattonut kaikki valmiiksi, just tämä suoja ja sit tähän näin toisella puolella. Millainen suoja? Siis tähän tulee semmonen, niitä saa kato eri kuvioita ja... Niin crashpadi. Niin. Se on tämmöisissä auttaa ihan hyvin. Niin. Mun mielestä tähänkin on, niin ne tulee johonkin tähän kohtaan jotkut napit. Joo. Niin. Niin noin tähän tulee tästä. Sammutit sä kamera joo? Oppo. No niin se tuli siihen. Joo, se on nauhoittanut koko ajan. Tässä on hyvä pitää. Joo.